Mukava näköinen. Joo. Ajattelin, että tästä johonkin pääsee. Eiku niin, ei toi oo mikään aliko. Onko se? Vai onko se vaan joku? Tää on yksiössä päätä. Olisiko pitänyt kiertää tätä? No kyllä tästä varmaan pääsee, kun kerran. Tuossa on toi koulu. Joo. Hyvät opastukset. Joo, tosta on vaikea nyt olla mieltä. No tämähän on hyvä. Joo, tää on kiva, ei tarvii. Vähentää tota isosia paikkaa. Mä luulen, että se olisi tullut tästä se polku. Eipä toikaan nyt ihan niinku ajettavissa näytä olevan. Maasturin kanssa tää ei olisi paha. Ihan hyvähän näitä talustaa. Niin. Onkohan tää nyt ihan niinku... Niin sehän näkyy tuossa, tuolla se tie menee. Sehän näkyy sieltä ylhäältä se joku ja se näytti ihan tasaiselta. Ja jos me tästä päästään siihen, mikä se tie nyt on, niin onhan täällä ihan mukava vähän kävellä mettässäkin. On se niinkin. Jos tästä tulee se avoin kohta. Keskinopeushan tästä vaan laskee. Niin. No sehän se onkin tärkeintä. Ja odottiinkohan me tänne vähän liian pitkään?